Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan vähän erikoisempaa videota tällä kertaa. Tänään ei meinaan pelata, vaan mulla on teille asiaa. Joten olkaahan kuulolla. Ja mun asiani lähinnä koskee nyt kanavan jäsenyyshommaa, eli mulla on tullut sinne uusi taso. Ja jo olemassa oleva taso, tuo paras fanijäsenyys, euro 99 kuukaudessa, niin se pysyy, mutta sinnekin on tullut vähän lisäyksiä, joten lähdetään katsomaan. Eli tuo paras fani-jäsenyys, mikä on ollut aina, niin sillä jäsenyydellä te näette kaikki erikoisemmat videot etukäteen. Eli esimerkiksi My Summer Carin faktavideot tai moditestailuvideot, te näette ennen muita. Se on ollut aina, ja se pysyy. Ja tosiaan kuvaukseen laitan sitten teidän nimimerkkiä, joka videon kuvaukseen ne löytyy sieltä. Mutta mikä on tullut uutta, niin tosiaan teille on oma Discord-serveri. Eli mä oon tehnyt teille ihan oman Discord-serverin, missä mäkin oon aktiivinen ja päästään siellä höpöttelemään hirveästi kaikesta mielenkiintoisesta. Mulla tosiaan on se niin sanottu official-serveri. Mä oon sielläkin välillä aktiivinen, mutta tuolla Discordin jäsenserverillä mä olen kyllä se on sellainen vippiserveri, siellä mä oon päivittäin aktiivinen ja tuun höpöttelemään teidän kanssa. Ja siellä Discord-serverillä tosiaan järjestellään kaikkia arvontoja jäsenien kesken ja siellä päästään katsomaan, jos haluatte päästä vaikka pelaamaan meikäläisen kanssa jotain erinäisiä pelejä. Kuten vaikka esimerkiksi Finnish Kottakä-simulaattoria, mistä nyt on tehnyt muutamia videoita, joten jos et ole käynyt katsomassa, niin käyhän nekin vilkaisemassa. Mutta joo, sitten päästäänkin siihen seuraavaan, eli meikäläisellä on tuolla tullut uusi taso. Kyllä. Ja uusi jäsenyystaso on niin sanottu VIP-taso, eli sehän maksaa 50, ei ole maksaa ihan 59, vaan 5,99 € kuukaudessa. Ja mikäli liityt vippiläiseksi, niin näet kaikki videot, mitä mä julkaisen YouTubeen, niin siinä tahissa, kun mä ne julkaisen. Tai siis lataan YouTubeen, tiettekö. Elikkä mä latailen, joskus saatan ladata 2-3 videoa päivässä, niin te näette sitä mukaan, kun ne on ladattu YouTubeen. Ja joskus saattaa näkyä viikon videot etukäteen ja näin päin pois. Niin. Siinä on sellainen etu. Ja tietysti VIP-jäsenille on kaikki nuo paras fani-jäsenyyden etuudet myös, että ne kuuluu siihen samaan pakettiin, mutta plussana on se, että näette kaikki mun videot siihen tahtiin, kun mä ne lataan YouTubeen. Ja tosiaan toi jäsenhomma, niin se on ihan vapaaehtoista ja mä en tätä rahan takia todellakaan tee. Mua ei se kiinnosta, vaan mä vaan ajattelin laitella nyt vähän jotain uutukaista uutta tälle kanavalle ja toi mun kamera heiluu taas siihen tahtiin, että ai. Mutta joo, eiköhän me olla noin jäsenyyshommat nyt käyty läpi ja mennään kuulkaa siihen Q&A-videon pariin, elikkä te olette laittanut mulle kysymyksiä hirveästi erinäisiin paikkoihin ja minäpä lupasin teille niihin vastata jollain videolla ja tämä nyt tulee olemaan se kyseinen video, joten eiköhän lähdetä kattelemaan mitä te olette multa kysellyt. No niin, elikkä mä laitoin tosiaan tonne Yhteisöt välilehdelle pientä kyselyä. Tää olisi jossain vaiheessa suunnitelmissa tehdä Q&A-video ja kysymyksiä voi laittaa kommentteihin ja teiltähän näytti niitä tulevan huimat 30 kappaletta, joten tänään päästään sitten vähän vastailemaan niihin ja sitten on video, millä on kanssa muutama kysymys, niin käydään nekin läpi sitten, mutta hei. Täältähän nyt heti ensimmäisenä löytyy, että mitä kulkuvälineitä sulta löytyy ja mitä ollut? Lempiautomerkki ja malli. No, mulla on ollut autoja aika todella paljon pienen ikäni aikana. Mä en oikeastaan ole edes pysynyt laskuissa, mutta varmaan jotain ehkä 15 autoa. Ehkä. Mä en ole ihan varma. Pitäisi joskus ehkä ottaa vähän selvää. Pistä kommenttia, jos haluat, että mä otan selvää, monta autoa mulla on ollut. Ja tällä hetkellähän mulla on Nissan Almera, oikein sellainen rallisukkula. Ja sillä mä kuljen kouluun sun muuta. Että ihan peruskäyttis. No, lempiautomerkki. Se on varmaan se Mercedes-Benz. Taitaapi olla.
Se on varmaan se, mikä on niinku tällä hetkellä se lemppari. No, lähdetään kahtomaan täältä sitten seuraavaa, ja sehän on, että mihin asti aiot tähdätä YouTuben osalta. Ja mulla ei ole mitään, ei mulla ole tavoitteita. Mä teen tätä ihan harrastuksena, joten en mä tiedä. Musta on todella mukava nähdä, miten te tilaatte mun kanavaa, miten tilaajia kertyy, ja siis todella mukava nähdä vaan niinku katselukertoja, että kuin laajalle mun videot leviää ja tykkäykset ja kaikki. Ei mulla ole mitään tavoitteita. Olisi se toisaalta ihan kiva saada se vaikka 10 000 tilaajaa joskus. No, se on aika kaukainen haave, mutta sanotaanko vaikka, että se on mun tavoite. No, seuraavanahan meiltä löytyy täältä. Kekepoika on kysellyt, että mikä tietokone sulla on. Ja mun tietokonehan on itse kasattu, ja tietokoneen osat löytyy tosiaan tuolta kanavan tiedoista. Eli täältä kun päästään minun kanavalleni, niin täällähän on lisää tietoja, ja täältähän mulla löytyy tietokoneen speksit. Siinä on vähän speksiä, mikäli näette. Mä veikkaan, että mun kamera on hiukan tiellä tuossa, joten siitä löytyy vähän speksiä. Ketkä tietää näistä jotain, niin voitte siitä vähän arvella, onko tämä aivan perunatietokone. Ja sitten mulla on pari näyttöä tuossa, ja tuolla näkyy hiiret ja näppikset ja kuulokkeet sun muut. No sittenhän meillä löytyy seuraava kysymys, mitä on kysytty multa paljon, ja tämä tulee varmaan aika monelle yllätyksenä. Siis tää on jotenkin hauska, kun mut on jotenkin ehkä nyt leimattu niin sanotusti My Summer Car-kanavaksi tai pelaajaksi tai näin, mikä ei todellakaan ollut tarkoitus, koska mä en ole todellakaan pelannut tätä peliä ihan hirveesti. No, käydään katsomassa. No niin, no täällä nyt ollaan meikäläisen Steam-sivulla, ja tossa te nyt näettekin mitä pelejä mulla täällä on, mutta tosta kun klikkaillaan My Summer Car, niin kaikkien yllätykseksi, oho, minunkin yllätykseksi, kyllä mä nyt ajattelin, että mulla on yli 500 tuntia, mutta tosiaan, tuossa se näkyy. 417 tuntia on tullut pelattua My Summer Caria, ja moni siitä yllättyy kyllä. Itekin vähän yllätyin kyllä, että noin vähän, mutta joo, kuitenkin. En ole mikään My Summer Car supertietäjä. Faktat ja kaikki on tullut osittain teiltä ja interwebsin ihmeellisestä maailmasta, joten joo. No Jussihan täältä on seuraavaksi minulta kysellyt, että seuraanko salibändyä, koripallo, jääkiekko, jos seuraat. Ja mitä joukkueita kannatan sun muuta, niin en seuraa. En ole mikään penkkiurheilija todellakaan, että en seuraile mitään urheiluja. Jääkiekkoa katon ehkä sen verran, että mä katon kaikki MM:n Suomen pelit, joo. Eli maailmanmestaruuspelit kattelen Suomen pelit. Ja nekin on vähän silleen, että kaveriporukalla katellaan ja se pyörii siinä taustalla. Sitten otetaan kyllä välihuikkaa. Sillä. Seuraavaksi Tomi on kysellyt, että puu- vai kivitaloja? Niin, siis tarkoitetaanko tällä nyt sitten missä minä asustelen vai? Mutta siis minähän asun hirsitalossa eli puutalossa. Eli sanotaan vaikka puutalo. No sitten Jussihan on täällä taas kysellyt. Toistamiseen, juonko olutta vai kaljaa? Juon. Mikä on lempiolut? Karhu. No. Ja. Mikä panimo se on? Mikä olutmalli? Stoutti vai porteri? En ole niin hienostunut. Mulla on oikeastaan vaan keskiketterää. Väkeviä viinoja en juo harvemmin. Harvemmin tulee niihin koskettua. Ja mikä on lempiviina? Ei mulla oikeastaan oo, koska en mä ihan hirveästi, ne ei sovi niin sanotusti mulle, niin en mä niihin koske. Mielipide Mersu E280 Avantgardelle. No, käydääs katsomassa. Joo. No, mielipide. Mä en oikein ikinä henkilökohtaisesti tykännyt kyllä noista
Emersun... No nyt se meni tonne kameran takke, se kuva venatkaas. Joo, noista etuvaloista. Mä en jostain syystä oo niistä tykännyt. Mä en tiedä miksi. Mutta siis hieno autohan tää. Eihän siinä mitään. Siinä on oikeastaan mun mielipide. No sitten tuleekin mielenkiintoinen kysymys, että mikä sai sinut aloittamaan tekemään YouTube-videoita? Ja onko joku tietty tubettaja, joka inspiroi näitä tekemään? Ja no siis mä oon miettinyt aika monta vuotta, että voisin ehkä alkaa näitä tekemään, mutta en ole vaan jostain syystä saanut aikaiseksi. Ja toinen juttu on se, että mulla ei välttämättä ehkä toi kone on ollut mikään maailman paras ikinä. Ja nyt on sitten investoinut itselleni vähän paremman koneen, jos niin voisi sanoa, niin sitten mä ajattelin, että lähdetään kokeilemaan ja ensimmäiset videothan oli mitä oli ja no eipä nää vieläkään ihan ehkä täydellistä laatua ole mitä tässä kykenis, mutta joo, siitä se vaan lähti sitten ja Maisummer Car nyt valikoitu sitten ensimmäiseksi peliksi, en tiedä, se vaan tuli. Mä silloin joskus sitä vähän pelailin, kun aloitin tämän, niin ennen YouTubea vähän pelailin sitä ja näin, niin sitten mä ajattelin, että tästä saa teille hyvää kontenttia ja toivottavasti teitä alkaisi kiinnostamaan enemmänkin. Ja on kyllä teitä kiinnostanut, siis aivan järkyttävä määrä tilaajia tullut tällekin kanavalle, joten hei, iso kiitos. Iso kiitos teille jokaiselle, oikeesti. No sitten jos mennään tohon tietty tubettaja, joka inspiroi, niin mä todella vähän katon YouTube-videoita. Tai siis silleen, että onhan nämä kaikki Tenho Prot ja kaikki tällaiset ja niin. Todella vähän tulee katsottua. Edplace, eli Eetu, sen kanava on tullut joskus katsottua, kun se on pelaillut pelejä. Kaikki tällaisia. Niin en tiedä, suomalaisia nyt todella vähän ja en kyllä katso mitään ulkomaalaisiakaan. No seuraavana kysymyksenähän on kissat vai koirat ja no mun videolta olette varmaan nähnyt, meillä on 2 kissaa. Sitten meillä on sellainen hoitokoira aina välillä. Se tulee silloin tällöin aina käymään, niin tää on aika vaikea kysymys, koska tykkää vähän niinku molemmista, mutta mä vastaan vaikka sen perusteella, että meillä on 2 kissaa, niin kissat. No nyt tulee aika spesifi kysymys. Mitä opiskelet, missä oppilaitoksessa, mitä alaa ja missä oppilaitos sijaitsee? Mä en tiedä, haluanko mä lähteä enempää sitä avaamaan, että tasan tarkkaan mihin kellonaikaan, missä mä oon milloinkin, vaan siis opiskelen tieto- ja viestintätekniikkaa. Ja ihan ammattikoulussa. Olen aikuisopiskelija, vähän myöhään lähtenyt liikenteeseen näiden opiskelujen merkeissä, mutta joo. Sanotaan, että tieto- ja viestintätekniikkaa ja mä suoritan tässä samalla vähän ammattikorkeakoulun noita kursseja. Sen takia mulla on hirveä kiire koko ajan. No seuraavanahan meillä tulee Fastpelin innoittama niin sun intti-jutut. Milloin, missä, milloin? Milloin, missä, milloin? Siis mun armeijasta on 13 vuotta, melkein 14 vuotta. Ja mun kokemus oli 3, mitähän mulla oli? Mä olin 2,5 viikkoa vai 2 viikkoa. Ja terveydellisistä syistä niin jouduin lopettamaan. Ja kävin tuon siviilipalveluksen. Mun ei olisi mitään, tai ei olisi ollut mikään pakko käydä sivaria, mutta mä ajattelin, että palvellaan nyt jotenkin tätä isänmaata, niin lähdin sitten sinne ja sivarissa kaivelin hautoja ja olin hautausmaalla töissä. Aika jännittävää. Ja vielä pitää lisätä tuohon, että lähdin kyllä ennenaikaisesti 17-vuotiaana hain armeijaa, mutta sitten kroppa ei kestänyt sitä hirveätä fyysistä suoritusta, tai toisin sanoen käsi ei kestänyt sitä, koska mun käsi on mennyt 3 kertaa poikki ja se ei oikein kestä mitään fyysistä, niin siinä se oikeastaan tuli se syy, miksi mä sit jouduin lopettamaan. Ja hautojahan mä kaivoin totta kai kaivinkoneella, missä ei tarvinnut kuin kädellä vähän vipuja ohjailla. Jotenkin hauska, kun mun tarkoituksena ei oo hirveästi omasta henkilökohtaisesta elämästä puhua tänne juupituupiin, mutta se nyt lähtee vähän laukalle. Kohta te tiedätte musta jo aika paljon, mutta
pakkoa näin nyt on vähän vastaillakin, niin tiedätte missä mennään. Mutta seuraavana, minkä ikäinen olen? No, minähän olen 30 vuotta vanha, vielä toistaiseksi. 13.11. mulla on synttärit, eli ei olisi enää pitkä aika, niin pääsen juhlimaan synttäreitä, jossa täytän 31. No Paspartouhan sieltä kyselee lempimusiikkigenret, ja mun musiikkimaku on todella laaja. Mä kuuntelen ihan siis kaikkea musiikkia, mikä on hyvää, mutta lähinnä mennään tonne, se riippuu ihan fiiliksestä, mutta nämä on näitä aika kliseisiä vastauksia, mitä aika moni ilmeisestikin vastaa aina, että mä kuuntelen, jos mua ärsyttää, niin mä kuuntelen vähän raskaampaa metallimusiikkia, mutta jos mulla on hyvä fiilis, niin mä kuuntelen ehkä jotain diskoa, eli siis teknoa tai tällaista, ja en mä tiedä, iskelmä on kovaa mökillä varsinkin, iskelmästä tykkään, Suomi-iskelmä on ihan viimeisen päälle, ja joo. On niin paljon kaikkea, ja dubsteppia mä oon alkanut opettelemaan pikkuhiljaa kuuntelemaan. Se vaatii vaan hyvät kaiuttimet tai hyvät kuulokkeet, mutta dubsteppi on kyllä sellaista konemusiikkia, mikä on alkanut iskemään pikkuhiljaa. Seuraavana oisko CS2-video joskus, ja mä pahoin pelkään, että mä en siitä pelistä teille videota tuu tekemään, koska mä en oikeesti... No ehkä se voi olla hauskaa katsoa, kun mä sählään siellä, mutta mä en oikein ikinä ollut hyvä noista olla siis sotapelihommissa, niin joo, en usko, että tulee. Tai no, laittakaa kommenttia. No Oliverihan sieltä kyselee, että mikä sai sut aloittamaan YouTube-videoiden teon, ja mä nyt sitä vähän avasinkin tossa aikaisemmin, ja se oli vaan sellainen välähdys, että nyt ruvetaan tekemään. Katsotaan mihin tää vie. En mä oikein tiedä. Siitä se vaan lähti sitten. Mitä kanavia olet tilannut YouTubessa? Mä en itse asiassa ole tilannut ketään muuta kuin Rebelverksin on tilannut. Ja Tenho Pro. Onkohan muita? Ei mun mielestä muita. Mä en tosiaan ihan hirveästi YouTubea katon, mutta siinä on 2, ketä mä haluan tukea. Ne on hyviä tyyppejä. No sittenhän täältä tulee kuinka vanha oot. Kohta 31. Mitä opiskelet? Tieto- ja viestintätekniikkaa. Aika paljon tulee samoja kysymyksiä täälläkin, mutta tähänkin on jo vastannut. Elikkä en oikeastaan katso. Sieltähän tulee kuinka vanha sä olet. Joo. Ja itse asiassa toi pitäisi muuttaa, että kuinka nuori sä olet. Mä olen vasta 31 kohta nuori. Nyt tulee mielenkiintoinen kysymys. Mitä ihmehen murretta siellä puhuisit sun videoille? No siis... Joo. Tähän on aika hauska selitys, että... Siis mä oon ite Etelä-Suomesta kotoisin, Lahdesta. Ja en mä tiedä, onko siellä nyt mitään murretta. Mutta... Sitten kun kattelee tai on muuttanut tänne Keski-Suomeen, niin... Sitten sieltä on tullut ehkä jotain osa sanoista on jäänyt päälle. Mulla on kavereita Tampereella. Sitten saattaa olla Tampereen murrettakin osittain puheessa, että mulla on vähän tällainen sekanen juttu, ja mulla on outo tapa videoillakin vääntää välillä noita sanoja ihan niinku oudoksi. Ootte varmaan huomannut. Mä en tiedä mistä se tulee, jostain täältä. Ja en mä tiedä onko mulla nyt mitään murretta. Silleen, kai mulla on sitten joku sekanen murre. Ja just täällä tulikin, että puhettasi kuunnellessa tulee esiin joitain mahdollisia alueellisia erityispiirteitä, mutta en tunnista mitään yhtä selkeätä aluetta, eikä siinä ole mitään väärää, mietinpä vaan. Joo, hyvin mietitty kyllä, kieltämättä. Mä itekin välillä, kun mä editoin noita videoita, niin oikein vähän niinku naureskelen, että mitä sitä taas niinku höpöttelyy, niin sanotusti. Että, no on kyllä. En tiedä. Lähdetään katselemaan vielä muutama kyssäri tuolta videon puolelta, niin saadaan niihinkin vastailtua. No niin, videon kommentteihin saavuttui, ja Matsu968 on kysynyt, että aiotko tulevaisuudessa tekemään pelkkiä pelivideoita vai onko aikeissa joskus tehdä vähän erilaisia videoita. Ja siis mun kanavahan perustuu, mä halusin tästä pelikanavan, että mä en nyt tee oikeastaan, koska tämä, että mä höpöttelen teille
kameralla on mulle todella jotenkin vaikeeta. Tää on siis, mä jouduin tätäkin videota, mä oon varmaan todennäköisesti ottanut sellaiset 2 tuntia ja en oo ikinä tyytyväinen ja tuskin tuun olemaan tyytyväinen tähän lopputulokseen muutenkaan. Eli mä en oo mikään kameralle puhuja ilman, että mä teen tässä taustalla jotain, eli pelaan tai jotain tällaista. Eli pelikanava tää nyt ainakin toistaiseksi on. Mä vähän epäilen, että mitä muita erilaisia videoita mä nyt voisin tehdä. Olen identifioitunut pelikanavaksi. Tai siis mun kanava on identifioitunut pelikanavaksi. No sitten tulee mielenkiintoinen Q&A-kysymys. Jos saat PME E30, niin laitatko sen 3. kaudelle? Tästä mä oonkin videoilla kysellyt hirveästi. Ja todella tasaista on. Mun pitää varmaan tehdä tonne yhteisöt välilehdelle joku kysely, koska todella tasasta. Mulla on 3 vaihtoehtoa. On Audi, Mersu tai Bemari. Ja ne kaikki käy mulle. Mulle se on ihan sama. Ne kaikki on mielenkiintoisia. Mutta siis todella paljon tulee. Siis oikeastaan. Niin. Mä teen jossain vaiheessa. Laittakaa mun kanavatilaukseen, niin saatte ilmoituksia myös mun noista julkaisuista tonne yhteisöt välilehdelle, niin päästä sielläkin vastailemaan vähän kysymyksiä. Ja todennäköisesti tuun Discordissa kyselemään kanssa näitä samoja asioita, joten käykäähän ottamassa kuvauksesta se mun officiaali Discord-serveri, eli Tupetta Jannes fanklubi haltuun. Ja jäsenet totta kai, niin teille on sitten oma servu, ja se löytyy muuten sitten tuolta yhteisöt välilehdeltä. Eli se näkyy vain teille jäsenille. No sitten on tullut Manki MG Karakelta. Mitä mieltä Make ja Viljami? No ihan rehellisesti sanottuna, niin mä en oo ikinä kuullutkaan. Lähdetään katsomaan. Make, tuu mukaan, mennään vetämään rallia. Epin juttu, Viljami. Mitä mieltä? No, hauska. No sitten joku Ukko 872 on kysynyt, paljon sun outfit maksaa one by one? No. Aika vähän. Sitten sieltä löytyy kysymys, että onko 4. kausi tulossa ja onko tietoa, koska Winterkaari tulee. No, Winterkaarinhan on pitänyt tulla jo pitkän aikaa ja mulla ei ole mitään käsitystä milloin se on tulossa. Toivottavasti täksi talveksi. Päästään siitäkin tekemään videota sitten. Ja 4. kausi, mä en tiedä, mä vedän intuitiolla. Voi olla, että tulee, voi olla, että ei. Se on ihan miten te tykkäätte ja miten te reagoitte näihin 3. kauden videoihin, niin se kaikki vaikuttaa siihen, mitä mä teen, koska kyllähän mä haluan, että mun kanava kasvaa ehdottomasti. Ja jos te haluatte, niin totta kai mä teen. Hauska peli, kyllä mä tykkään Maisummerkaarista, mutta tarkoituksena olisi pelailla nyt vähän jotain muitakin pelejä, mutta kyllä, se on mahdollista. Ja täällä olikin hyvä kysymys, että sössitkö tahallasi sisällön vuoksi vai onko oikeasti vain sattumaa, niin tohon on pakko sanoa sen verran, että no ensinnäkään mähän en käsikirjoita mun videoita millään tavalla. Eli mulla on video se, että minä painan rekkinappulaa, käynnistän pelin ja rupeen pelaamaan ja mulla ei ole mitään suunnitelmia. Sen verran mä aina vähän suunnittelen noita videoita tai jaksoja vähän sillä, että mitä me niinku voitais tehdä mahdollisesti jaksossa, mutta kyllä tää siis ei oo sisällön vuoksi sössimistä, vaan kyllä tää on ihan mun pelaamista. Se on ollut aina. Se on aina kunnon sähläämistä vaan. Ja sitten toinen juttu, että mä en halua niitä kuitenkaan videolta pois. Eli mähän voisin leikkailla tosta vaan kaikki noi hölmöilyt ja kaikki pois ja pelata vaan ihan straightisti pelin läpi ja se on siinä. Mutta onko se sitten kivaa, niin kyllä mä oon huomannut ainakin, että te tykkäätte mun sössimisestä ja sähläämisestä ja kaikesta tällaisesta, niin kyllä se on sattumaa. Niin vaan sattuu. Ja toi, mitä mä aina sanon videolla, että kun mä sanon jotain ja se tapahtuu 5 sekunnin päästä, niin se on ihan täysin sattumaa. Mä en oo sille tehnyt yhtään mitään. Kuten ootte huomannut, niin mä en oo leikannut välissä mitään. Mä sanon sen asian ja lätänen tulee jostain ja ajaa yli ja se on siinä.
No sittenhän täältä löytyy. Ootko ajanut oikealla traktorilla? Ja olenhan minä ajellut. Kaiken näköisillä vekottimilla on tullut itekin ajeltua. Et tietää niistä nyt jonkun verran. Kuorma-autoja ja tällaisia, niihin en oo koskenut. No sittenhän mulla osui täällä kommenttikentässä silmiin tällainen aloitus, että moi tubettaja Janne. Hei. En ole tubettaja Janne. Ja sit siellä on, voisitko joskus tehdä sellaisen pelin videosta, eiku mitä? Sellaisen videosta kuin Farming Simulatorista. Ja joo, ehkä, laittakaa kommenttia, voi olla. Sieltähän on tulossa Farming Simulatorin, onko 2.5 julkaistu, tai ei ole vielä varmaan julkaistu, mutta on tulossa, niin ehkä. No sitten täällä on yksi kysymys, onko sinulla kumppania tai lapsia? Lapsia mulla ei ole, mutta kumppani löytyy. Eli asustelen tosiaan tyttöystävän ja 2 kissan kanssa yhdessä. Aatu on kysellyt lempiauto tai mopo. No mopo on Monkey vai PV? No niin, mä ite nyt otin ton asian esille. Mut joo, lempiauto. Mulla oli sellainen hieno Mercedes, niin se on varmaan mun lempiauto. Ja en tiedä moposta sitten. Mopojakin mulla on jonkun verran ollut. Sanotaan nyt tänään vaikka Monkey. Viimeksi taisin sanoa PV ehkä. 5 RG on kysynyt, oletko harkinnut, että pistäisit permadetin päälle, niin saisit tehtyä enemmän kausia? Toi on todella hyvä idea. Mähän saisin tehtyä niinku todella monta kautta teille. Kausi vaihtuisi koko aika. Tässä kommentissa viitataan Mortaliin Maisummerikaarissa. Joo. Mutta en oo harkinnut. En halua. Ootte varmaan huomannut mun pelaamisen. En mä halua tehdä kausia paljon. Haluan vaan pelata rauhakseen ja näin. Eiköhän siinä ollut, kuulkaa, muutamaan kysymykseen vastaus. Ja hei, mikäli tykkäsit videosta, niin tykkää videosta. Ja jos sulla jäi kysyttävää, niin kysele tuolla kommenttikentässä. Mä vielä vastailen sielläkin. Ja niin kuin ootte huomannut, mä vastaan joka ikiseen kommenttiin, joten antaa paukkua vaan, minä vastailen teille jokaiselle. Kiva juttu hei, kun katsoit videon, ja toivottavasti tää antoi sulle nyt vähän jotain meikäläisestä ja näin, niin palataan seuraavan videon merkeissä sitten. Kiitos, hei!